Morjesta! Tällä videolla me päästään tutustumaan Lapin ammattikorkeakoulun eri kampuksiin sekä tietysti niihin mahdollisuuksiin, mitä Lapin ammattikorkeakoulu voi tarjota sulle. Joten eiköhän avata ovet Rovaniemen kampukselle. Mä oon aina pohtinut sitä, että mistä noin sairaanhoitajien opinnot oikein koostuu. Tai onko ne yhtä lailla luennoilla, niin kuin me tradenomi-opiskelijat, vai meneekö ne tuonne keskussairaalaan suorittaa opintoja? Niin, miten ne oikein suorittaa niitä opintoja? Nyt lähdetään katsomaan. Aappo, sä oot sairaanhoitaja-opiskelija, ymmärsinkö oikein? Kyllä vain. Nää teidän ympäristöt, nää on nyt todella mielenkiintoista. Mä oon siis yllättynyt. Mä luulen, että olette luokkahuoneessa, mutta siis tehän oottekin, onko tää oikea sairaala vai mikä paikka tää on? No tää ei ole ihan oikea sairaala. Kovasti kyllä siihen pyritään, että tää on tämmönen niinku virtuaalisairaala, että meillähän on täällä kaikkia hienoja pelejä ja vehkeitä, millä me sitten pystytään näitä simulaatioita toteuttamaan, että saapii sitten vähän sitä drivea sinne ihan kenttätyöhönkin. Mitä te teette siis näissä opinnoissa? No 210 opintopistettä on tämä koko tutkinnon pituus. Joo, eli 3,5 vuotta. Joo. Kyllä. Ja 90 opintopistettä, ellen väärin muista, niin koostuu kaikista harjoitteluista, mitä me sitten tehdään ihan oikeissa tiloissa, kentällä, sairaaloissa, terveyskeskuksissa, kuka milloin missäkin. Jonkin verran on tietysti näitä pakollisia tämmöisiä perusopintoja ja semmoisia, jotka on luentona, että kyllä tälläkin luennolle joutuu, ei ihan täysin siitä pysty välttämään. Niin. Tietenkin niin paljon kuin on mahdollista, niin ollaan sitten näissä meidän hienoissa simulaatiosairaalatiloissa. Tällä hetkellä niin ollaan täällä kirurgian puolen luokassa. Ja tässä on juuri alkamassa tämmöinen simulaatiokeissi tuolle seuraavalle opiskelijaryhmälle, joka tässä on tulossa. Hei, mä katsoin, että sun kädet on täynnä siis laastareita. Mitä on tapahtunut? Me vähän kanylointiin tuossa aamupäivällä aluksi. Eli laitettiin niin sanottuja tippoja toisillemme. Pystyttäisikö me laittamaan meikäläisen influenssarokotteet nyt? Rokotteet ei valitettavasti järjesty, mutta eiköhän me nyt sulle tippa saada kätteen. Noniin, lähdetään testaamaan sitten. Asia selvä. Kato, nyt alkaa tuntumaan. Saat vähän nesteytystä. Annan. Tuhannesti kiitoksia. Hengissä ollaan. Se on meikäläinen, joka on vieraillut ainoastaan opettajahuoneessa puhuttelun muodossa. Mutta nyt asiat on toisinpäin, nimittäin mä pääsen puhuttelemaan opettajaa. Mä oon täällä Lapin ammattikorkeakoulun opettajahuoneessa ja mä pääsen haastattelemaan nytten restonomi-opiskelijoiden opettajaa. Ja vähän kyselemään, että minkälaista se opiskelu on opettajan silmi. Lähdetään katsoa. Hei, siis mitä kaikkea restonomit voi tehdä työkseen? Restonomi voi työskennellä erilaisissa suunnittelutehtävissä, eli esimerkiksi suunnitella uudenlaisia matkakonsepteja, tai sitten esimiestehtävissä, hotellipäällikkönä, ravintolapäällikkönä, ohjelmapalvelupäällikkönä, markkinointipäällikkönä, sosiaalisen median päällikkönä. Kuinka helppoa on saada harjoittelupaikka täällä? Todella helppoa, koska Lappi on niin kansainvälinen matkailukohde ja täällä on niin paljon alan yrityksiä, niin on todella helppo saada työpaikka tai harjoittelupaikka. Lappi on paras paikka opiskella matkailua. Nyt mä oon löytänyt tätä käytäviltä meikäläisen kaiman, nimittäin Pitkä Joonaksen, ei Peso Joonas, vaan Pitkä Joonas. Miksi sä tulit tänne? Lappi on ollut aina lähellä sydäntä, niin se oli oikeastaan luonteva ratkaisu. Tänne mä hain niin kuin ensimmäisenä. Sä lähdit siis tosiaan Vantaalta Rovaniemelle, niin miten sä oot saanut täällä uusia kavereita? Mä lähdin tänne silleen, etten tuntenut ketään ja oikeastaan luotin siihen, että koulussa tutustuu. Ja niinhän se on ensimmäisestä päivästä lähtien alkoi tutustuminen ja nyt on paljon uusia kavereita. Niin meidän luokalla vanhempia, nuorempia opiskelijoita samaa alaa ja sitten tietysti noita muiden alojen opiskelijoita tunnen kanssa. Metsätalousinsinööriksi tästä koulutuksesta valmistuu ja oikeastaan meidän alalla, kun puu kasvaa täällä pikkusen hitaammin, pikkusen vähemmän kuin etelässä, niin se tuo omat juttunsa siihen, omat lisänsä, mitä meillä käydään niin koulutuksessa läpi niitä nimenomaan Lappiin kohdistuvia juttuja. Tuhannesti kiitoksia, Joonas. Mä päästän sut takaisin sinne mehtään samoilemaan. Mä en tällä kertaa lähde sun mukaan, ehkä ensi kerralla, mutta oli kiva tavata. Kuin myös. No, se on meikäläinen, joka on löytynyt rehtorin penkin täältä, vai mitä, Jaakko? No, tänään se on kuitenkin nuorison penkki. No niin, eli oikealla penkillä ollaan. Hei Jaakko, mitä sä teet täällä työksessä? No joo, mä oon maanmittauspuolella niin opettajana. Ai miksi ihmeessä ihmiset hakee nimenomaan lukemaan maanmittausta? Varmaan yksi juttu on semmoinen, että mehän saadaan olla aika paljon sitten tuolla ulkona ja luonnossa. Tietenkin se, että tämä on tänä päivänä erittäin tämmöistä teknistä, tietotekniikkapainotteista hommaa ja se tuo sitten oman lisänsä siihen. Minkälaisia titteleitä voi siis saada itselleen? No siellähän voisi olla vaikka paikkatietoasiantuntija tai sitten siellä voisi olla toimitusinsinööri ja
miksei sitten tulevaisuudessa vähän lisää opiskelee, niin sillä voisi olla vaikka titteli maanmittausneuvoskin. Maanmittausneuvos. Hei Jaakko, kiitoksia, että päästiin myöskin haastattelemaan sua tänään. Kiitos. Huhhuh, minkälaisia ympäristöjä. Mutta siis, oletteko koskaan funtsinut, että miten tämmöisiä virtuaalitodellisuuksia tai tämmöisiä käyttöliittymiä ja toiminnallisuuksia oikein luodaan? Tieto- ja viestintätekniikan koulutusohjelmassa nimenomaan pureudutaan, miten nämä härpäkkeet toimii. Mutta mitä nämä tyypit täällä oikein opiskelee, niin lähdetään ottaa selvää. Pekka, sä oot toisen vuoden opiskelija Lapin ammattikorkeakoulussa. Kyllä. Kyllä. Mitä sä opiskelet? Tieto- ja viestintätekniikkaa. Mitä se tarkoittaa? No, käytännössä aika lailla kaikenlaista tietokoneisiin liittyvää. Et meillä on tuossa ollut jo ohjelmointia ja kaikenlaista tällaista niinku rautapuoleen perustuvaa. Eli ihan ykkösvuoden alussa niin purettiin tietokone ja ihan niinku pieniksi osiksi ja kasattiin se siitä sitten uudestaan. Ja kaikenlaisia erilaisia ohjelmointikieliä ja niiden perusteita. Hyvin projektiluontoista hommaa. Eli meille on tullut työelämästä toimiksanto ja sitten ollaan sen pohjalta kaikkea, mitä ollaan opittu, niin sovellettu. Ja kyllähän tässä aika lailla tulevaisuuden alasta puhutaan, että automaatio on aika lailla tulevaisuuden sana, että kaikennäköisiä prosesseja automatisoidaan ja tavallaan tästä saa hyvät eväät sitten siihen, että pystyy lähteä kehittelemään sellaisia, että osaaminen tulee tästä ja sitten se, että minkälaista ideaa löytyy itseltä, niin sitä voi sitten lähteä jatkojalostamaan. Mikä sai Jonna hakemaan, lukemaan tieto- ja viestintätekniikkaa? Silloin lukiossa, kun piti alkaa miettimään, että mihin sitä niin kuin hakisi sitten, niin silloin mulla oli aika vahvasti mielessä se, että haluaisin niin kuin peliteknologiaan keskittyä nimenomaan sillä piirtämispuolella tai sillä suunnittelupuolella. Aika paljon nykypäivää moni taiteilija nykyään tekee digitaalista taidetta. Digitaalinen taide on tietotekniikka ja se kuuluu tähän alaan, vaikka moni saattaisi ajatella, että eihän niin kuin taide voi kuulua tämmöiseen alaan, mutta kyllähän niitä tarvitaan. Jokuhan ne tekee ne posterit ja pelitaiteen ja kaiken muun mahdollisen. Puolentoista tunnin ajomatkan päässä Oulusta pohjoiseen löytyy Lapin ammattikorkeakoulun toinen kampusalue, nimittäin Tornion kampus. Nyt lähdetään katsoa, että mikä täällä on oikein meininki. Nyt me ollaan saavuttu Tornion kampuksen varmasti yhteen mielenkiintoisempaa opetustilaa, nimittäin tänne kellariin, joka on siis täynnä tämmöisiä kirkkaita säkkituoleja, sekä kaksi opettajaa, Liisa ja Joonas. Mitä te opetatte täällä? Tietojen käsittelyä. Ja liiketaloutta. Liiketaloutta ja tietojen käsittely. Siis mitä on tietojen käsittely? Me tehdään täällä mobiiliapplikaatioita muun muassa ja web-sivuja. Siis ja näihin niitä sovelluksia? Kyllä, kyllä. Mahtavaa. Mitä kaikkea niin kuin ohjelmistofirmoiltakin tilataan, niin sitä meidän opiskelijat voipi tehdä. Joonas, sä sanoit, että sä opetat yrittäjyyttä täällä. Mitä se käytännössä tarkoittaa? No käytännössä se tarkoittaa, että mulla on semmoinen tiimi, opiskelijatiimi, joka perustaa yrityksen ja pääsevät testaamaan omia yritysideoita tämmöisessä turvallisessa ympäristössä. Ja siinä saa tehdä rahaa niin paljon kuin haluaa. Ja siis kaikki on rahaa? Aivan oikeaa rahaa, kyllä. Tämä on ihan huikea paikka. Tämä on siinä mielessä mukava, että kaikki on läheisiä ja tietään opiskelijat ja opiskelijat tietää meidät. Ja siinä on semmoinen tietty juttu, mitä ei isommista paikoista saa. Nyt tässä sohvalla istuu kaksi tosielämän sankaria, nimittäin tradenomeja kaksin käsin. Tuomas, sä kylläkin vasta opiskelet tradenomiksi, ymmärsinkö oikein? Joo. Mihin sä oot erikoistumassa? Minusta itse tulee yrittäjä. Ai jaa, onko sulla joku valmis liikeidea, minkä sä haluaisit jakaa nyt kaikille? Ei ole jaettavaa liikeideaa teille. Että pitääkö olla siis joku valmis bisnesidea, jos lähtee lukemaan yrittäjyyttä? Vai ei, ei kyllä pian. Että porukasta kyllä löytyy se idea, mitä lähtee työstämään. Siellä on kuitenkin se 9 muuta ja sieltä sitten se varmasti paras idea tulee sitten siihen toteutukseen. Ja mikälipä sieltä ei sitä parasta tuukka ja ei itseä miellytä, niin mikä kieltää sitä, etteikö siellä yrityksen sisällä voisi toimia vähän useamman kaltaista yritystä. Että hei, kiitos Tuomas haastattelusta. Tsemppiä hirveästi tradenomi-opintoihin. Me nähdään jossain vaiheessa, minkälaisen liikeidean kanssa sä valmistut Lapin ammattikorkeakoulusta. Joo, kiitoksia. Kiitti. Tattista soikkoon. Nyt ollaan saavuttu Kemin kampukselle ja täällä me päästään myöskin haastattelemaan muutamaa opiskelijaa. Nyt ei olla enää kyllä Torniossa. Missä me ollaan nyt, Noora? Me ollaan Lapin ammattikorkean Kemin kampuksella tällä hetkellä. Okei, ja sä ilmeisesti opiskelet täällä? Joo, opiskelen sosionomiksi toista vuotta. Sosionomi on tämmöinen sosiaalialan asiantuntija. Me autetaan, kasvatetaan, ohjataan, opetetaan kaikkea laidasta laitaa ihmisten parissa. Minkä tyyppisiä mahdollisuuksia on? Meillä voi lukea lastentarhaopettajaksi tai siinä vaiheessa erikoistut varhaiskasvatukseen tai sitten lastensuojeluun, mihin mä itse erikoistun. Joo. Sitten sä voit valita aikuissosiaalityön tai vammaistyön ja kuntoutuksen.
Sähkövirtaa, voimavirtaa, verkkovirtaa ja kilometrittää näitä kaapeleita. Nyt ei suinkaan olla Kemin kampuksen sähköpääkeskuksessa, vaan sähkövoiman laboratoriossa, jossa nämä opiskelijat myöskin opiskelee. Mutta mitä, niin lähdetään ottaa selvää. Ilari. Joo. Kyllä, nimesi oli Ilari. Muistin tällä kertaa. Hei siis, missä me ollaan tänään? No me ollaan Kemin kosmoskampuksella sähkövoimatekniikan laboratoriossa. Mitä sä opiskelet siis? Sähkö- ja automaatiotekniikkaa ja tarkemmin niin sähkövoimainsinööriksi. No mikä ero on sähkömiehellä ja sähköinsinöörillä? Sähkömies yleensä tekee ne niin kuin kytkennät ja sitten insinööri piirtää kuvat ja ohjaa sitä työtä ja toimii niin kuin työjohossa. Mistä nämä opinnot oikein koostuu teille? No matikasta ja fysiikasta ensimmäiset 2 vuotta. Mitäs muuta opinnoissa? No, sitten on tietenkin teoriaopintoja paljon. Joo. Niin kuin sähkökäytöistä ja miten niin kuin sähkö tulee esille eri paikoissa, energiatekniikkaa ja joo, teollisuuskäyttöjä, omakotitalokäyttöjä. Joo. Tämä aika hyvin silleen simuloi semmoista oikeaa sähkötilaa tuolla tehtaissa esimerkiksi. Tai. No siltä tämä näyttääkin. Joo. He, voinko lähteä kurkkaamaan, mitä kaikkea noilla laitteilla saa aikaisemmin? Tämä mua oikeasti kiinnostaa, että saanko mä tänään oikein kunnon sähköisku ja saanko me tehtyä permanentti myöskin meikälle? Joo, oli Lapin reissu. Näin hesalaisen silmin täytyy sanoa, että täällä Lapin ammattikorkeakoulussa opiskellaan aika kiehtovassa ja eksoottisessa ympäristössä. Se, mikä mut yllätti tällä reissulla, niin on se, kuinka tiiviisti nämä opinnot on osa työelämää, sekä nämä huikeat oppimisympäristöt, jotka mukaili aika paljon aitoja työolosuhteita. Käyhän kurkkaamassa lisäinfot lapinamk.fi-sivustolla. Nähdään taas, moi!